Rauhaisaa lauantai-iltaa. Ennen lottoarvontaa vietämme journalistisen hetken. Minä olen journalisti ja tässä vieressäni istuu Erkko Skats Symantec Oy:ltä. Moi. Terve. Anna mulle edes yksi hyvä syy, miksi Symantecilta juuri kannattaisi hankkia tietoturva. No mä annan sulle monta syytä. Käykö se? Käy. Okei. Ensinnäkin semmoinen asia, että kun mietitään tietoturvaa, niin se on tosi laaja paketti ja sitä pitää katsoa niin kuin semmoisena isona kokonaisuutena. Nyt kun me mietitään sitten, että miltä maailma tänä päivänä näyttää, niin maailma muuttuu koko ajan ja kehittyy. Ja samalla lailla nämä meidän uhat ja kaikki tämä, mitä niin kuin, tietojen kalastelut ja haittaohjelmat, ne kaikki menee niin kuin hirveätä vauhtia eteenpäin. Symantec on laittanut valtavasti paukkuja siihen, että me nähtäisiin niin kuin, mitä maailmalla tapahtuu, ihan mitä toisella puolella maailmaa nyt just tällä hetkellä tapahtuu ja mitä se tarkoittaa sitten sulle, kun sä oot esimerkiksi joko kotona tai duunissa, niin että sun kone ja siellä koneessa oleva informaatio, joka on sulle tärkeää, että se olisi suojattu. Se on se meidän juttu. Jaha, ymmärrän. No mutta mähän voin ottaa netistä ladata ilmaiseksi jonkun virustorjuntaohjelman, niin eikö se ole ihan yhtä hyvä? No joo ja ei. Siis voihan se olla hyvä, jos sulla on tarve vaan siihen, että sun pitää ladata joku ohjelma netistä ja sulla ei ole kenties mitään semmoista kovin tärkeää siellä, niin voi olla, että se on ihan ok. Sitä voisi miettiä vähän tälleen, että varsinkin niin kuin yrityksessä, niin yritykset joutuu miettimään tältä kantilta, että okei, että laitetaanko me paukkuja esimerkiksi tietoturvaan ja vaikka nyt tähän virustorjuntaan. Jos emme siihen laiteta paukkuja tai ylipäätään tietoturvaan, niin voisi ajatella näin, että okei, että mä rakennan vaikka veneen itselleni tai hankin veneen, niin mä voisin miettiä näin, että okei, että mun pitää päästä jonnekin paikkaa veneellä, niin hankinko mä moottoriveneen, meneekö mä helposti sinne vai teekö mä sen itse vaikka puusta. No nyt kun mä rakennan tämmöisen puuveneen, niin hyväksyykö mä sitten sen, että mä tiedän, että se puuvene jonkun verran vuotaa aikaa myöden, niin mä joudun koko ajan äyskäröimään sieltä vettä pois. Niin tää on vähän se tilanne, missä mennään, että onko mä valmis tekemään sitä äyskäröintiä vai haluanko mä heittämällä sinne toiseen paikkaan? Niin. Oliko pitkä vastaus? Se vastaus oli hyvä ja jäämme pohtimaan halukkuuttamme äyskäröidä. Hyvää illanjatkoa. Kiitos. Kiitos.